Aja. Ja päivän ensimmäinen lähtö on vauhdissa. Kärjen puolustaa sisäradalta numero 1 Fendale Diplomat ja Julius Mosleaf. Sen taakse pudottaa 2 DK City Che ja Laura Huuskonen. Toista rataa pitkin 3 Jokimäen Ballerina ja Kaja Song Tiger. Tullaan kohti takasuoraa. Lähtöä johtaa numero 1 Fendale Diplomat ja Julius Mosleaf. Sen perään on liimautunut 2 DK City Che. Toista rataa pitkin edelleen numero 3 Jokimäen Ballerina ja Kaja Song Tiger. Tullaan kohti kaaretta ja myöskin 500 metrin paalua, kun tätä joukkoa johtaa numero 1 Fendale Diplomat. Sen kanssa tullaan ensimmäiset 500 metriä aikaan 2.58.5. Fendale Diplomat johtaa. Noin valjakon mitan päässä tulee 2 DK City Che ja sen perään on liimautunut 3 Jokimäen Ballerina, mutta lähtöä johtaa Julius Mosleaf ja Fendale Diplomat. Ne tulevat täältä kohti maaliviivaa ja siltä näyttää, että Fendale Diplomat pitää kärkipaikan. DK City Che on 2 ja sitten numero 3 Jokimäen Ballerina, Fendale Diplomat. Voittajaksi vahvistetaan numero 1 Fendale Diplomat ja Julius Mosleaf voittoajalla 2.59.0. Toto-järjestys 1, 2, 3 Fendale Diplomat, DK City Che ja 3 Jokimäen Ballerina.